Energiansäästö paitsi hyödyttää ympäristöä, myös parantaa yritysten kilpailukykyä sekä taloudellista kestävyyttä. Yritysten vastuu ympäristön suojelemisessa ja kestävän kehityksen edistämisessä, erityisesti energiatehokkuuden kautta, kasvaa jatkuvasti. Tulevien energiatehokkuusvaatimusten vuoksi energian säästötoimista tulee välttämättömiä, joten yritysten tulisi aloittaa niiden suunnittelu ja toteutus heti. Aivan ensimmäiseksi kannattaa keskittyä yksinkertaisiin toimiin, kuten sisälämpötilan alentamiseen, LED-valaistukseen, ajastimien ja automatiikan käyttöön, logistiikan tehostamiseen. Energian säästöä voidaan saada aikaan myös ajoittamalla sähkön käyttöä ja vähentämällä sen kulutusta huippuaikoina. Tämä auttaa turvaamaan energian riittävyyden, sähköjärjestelmän kestävyyden ja hillitsemään hintojen nousua Suomessa.